Moikka moi! Mä tein äsken aika pitkän Instagram-suoran lähetyksen, mutta sitten mä kuitenkin poistin sen ja mä ajattelin, että mä teen tällaisen erikseen kuvatun vähän lyhyemmän lähetyksen tai videon, jossa mä esittelen mun selkokirjoja. Mä myöskin yritän olla kiroilematta tällä videolla, niin tämä on vähän asiallisempi. Eli moi, jos et tiedä mitä katsot, niin mä olen Hanna Männikkölahti, suomen kielen yksityisopettaja ja selkokielen kouluttaja ja selkomukauttaja. Eli selkomukauttaja on ihminen, ehkä tulevaisuudessa tekoäly, mutta toistaiseksi ihminen, joka lukee paljon ja miettii, että mikä kirja olisi niin hyvä, että se kannattaisi mukauttaa myös selkokielelle, eli tavallista helpommalle, mutta silti hyvälle suomen kielelle. Mä olen ilokseni saanut mukauttaa 14 kirjaa. No, mä oon mukauttanut enemmänkin. Mä oon mukauttanut 15 plus yhden sarjakuvakokoelman, mutta yhtä kirjaa ja sitä sarjakuvakokoelmaa ei ole vielä julkaistu. Mutta, eikä ehkä saakaan ikinä, mutta 14 kirjaa on julkaistu ja mä esittelen nyt ne kaikki. Katsotaan kuinka pitkä video tästä tulee. Aloitetaan tietokirjoista. Eli mä oon mukauttanut 2 tietokirjaa. Toinen on Lari Kotilaisen Kielen elämä, eli tietokirja suomen kielen historiasta. Siinä on mielenkiintoisia asioita ja Iina Majaniemen upea kuvitus. Voit ostaa tämän mun verkkokaupasta tai sitten tilata niin e-kirjankin. Voit laatusanan, en mä muista mikä se on. No mä laitan linkin, mutta tämä on myös e-kirjana, mikä on ihan poikkeuksellista. Ja mä olen tehnyt tämän äänikirjaksi täällä mun kellarissa viime kesänä. Eli jos googlaat tai etsit Spotifysta Kielen elämä, niin löydät mun äänikirjan. Toinen tietokirja on Tuntematon Kimi Räikkönen, joka on Kari Hotakaisen kirjoittama kirja Formula 1-tähti Kimi Räikkösestä, eli Kari Hotakainen seurasi Kimin elämää vuoden ajan. Tässä ei ole kuvia, vain tekstiä, mutta se teksti on aseteltu niin kuin selkokieli yleensä on, liehureunaisesti. Sanat on helpommat, kielioppi on helpompaa, sisältöä on vähän vähemmän kuin alkuperäisessä kirjassa. Tosi hyvä, mielenkiintoinen, yleissivistävä, inspiroiva kirja kaikille. Sitten aikuisille mulla on niin sanottu yösyöttösarja, eli Eve Hietamiehen Yösyöttö, Tarhapäivä, Hammaskeiju ja Numeroruuhka. Eli 4 kirjaa ja 5. on tulossa, mutta 4 kirjaa Antti Pasasesta ja Antin Paavo-pojasta. Ensimmäisessä kirjassa Paavo syntyy, toisessa kirjassa Paavo on 5-vuotias, 3. Paavo aloittaa koulun ja 4. Paavo on 10-vuotias. Ja kaikissa näissä kirjoissa on Iina Majaniemen kuvitus ja on tosi hyviä ja monipuolisia kirjoja suomalaisesta perheestä, ystävistä, työelämästä. On vakavia aiheita, mutta on myös huumoria. Eli tämä sarja voit lainata kirjastosta tai ostaa vaikka suoraan minulta. Viides hauska selkokirja on Miika Nousiaisen Juurihoito. Siinä on 2 veljestä, Esko ja Pekka, jotka ei tiedä olevansa veljeksiä, mutta ne tapaa, koska Esko on Pekan hammaslääkäri ja sitten ne huomaa, että niillä on sama sukunimi. Esko ja Pekka matkustaa Lieksaan, Tukholmaan, Thaimaahan ja Australiaan ja etsivät ja löytävät sukulaisiaan. Tosi hauska, monipuolinen, ei mikään superhelppo selkokirja, mutta kuitenkin paljon helpompi kuin alkuperäinen kirja. Ja tässä on ehkä eniten huumoria kaikista näistä mun aikuisten kirjoista. Koska mun 6. romaanissa aikuisille
niin siinä ei ole huumoria ollenkaan. Aihe on vakava, kirja on masentava, mutta kaunis. No ei masentava, mutta siis ahdistava, koska tässä eletään kevättä 1945. Kirjassa on 4 suomalaista naista, jotka ovat olleet syystä tai toisesta Saksan armeijan kanssa. Ja kirjan alussa he ovat siis Pohjois-Norjassa ja sieltä heidät kuljetetaan vankileirille ja sieltä vankileiriltä sitten he pääsevät vapaaksi ja alkaa pitkä kävelymatka Lapin läpi koteja kohti. Eli Tommi Kinnusen Ei kertonut katuvansa on romaani, joka sijoittuu kevääseen 1945. Nuorille aikuisille olen mukauttanut Salla Simukan Punainen kuin veri, Valkea kuin lumi ja Musta kuin ebenpuut -trilogian. Tätä sanotaan myös Lumikki-trilogiaksi, koska tämän päähenkilö on 17-vuotias Tampereella asuva Lumikki Andersson. Eli tämä on ihan ensimmäinen selkokirja, jonka mä olin kirjoittanut. Ensimmäinen mukautus. Tämä on ilmestynyt selkokielellä vuonna 2017. Tässä kirjassa on Tampereen kartta ja sitten on tarina alkaa. Ja karttaa ennen tässä on lista romaanin tärkeimmistä henkilöistä. Lapsille mulla on 3 kirjaa. Heinähattu, Vilttitossu ja ärhäkkä koululainen, Sinikka ja Tiina Nopolan humoristinen lastenkirja. Tämä on kaikista lyhyin mun kirjoista, eli varmasti myös helpoin, vain 84 sivua. Siri Kolun Me Rosvolat, joka kertoo 10-vuotiaasta Vilja-tytöstä, joka joutuu rosvoperheen kidnappaamaksi. Eli rosvoperhe pysäyttää Viljan perheen auton ja kidnappaa Viljan. Ja sitten Vilja viettää yhden kesän tämän rosvoperheen kanssa. Tämä on hauska kirja, mutta on myös vakavia kohtia. Ja 3. lastenkirja on nimeltään Kiepaus. Sen alkuperäinen kirjoittaja on Vuokko Hurme. Ja tämä on todella jännittävä, ehkä vähän ahdistavakin kirja maailmasta, joka on kääntynyt ylösalaisin ja ihmisistä, jotka elävät siinä maailmassa ja pelkäävät sitä, mikä tapahtuu seuraavaksi. Vaikka päähenkilö on 8-vuotias, niin tämä kirja sopii kaikenikäisille. Kiepaus on loppuun myyty, mutta tämä ilmestyy tänä keväänä uudelleen Books on Demand-palvelun kautta. Mä julkaisen tämän itse uudelleen ja silloin tämän voi sitten ostaa myös e-kirjana. Ja Punainen kuin veri-trilogia on loppuun myyty, mutta tätä voit lainata kirjastosta. Ja sitten Heinähattu, Vilttitossu ja ärhäkkä koululainen on loppuun myyty, mutta tämäkin on kirjastossa. Mutta sitten nämä jäljellä olevat 9 kirjaa voit ostaa suoraan minulta. Eli mulla on selkokirjaverkkokauppa, eli bit.ly/tilaa selkokirjoja. Niin se on lomake, jonka kautta voit tilata selkokirjoja suoraan multa. Eli kun teet tilauksen, niin sitten mä tilaan ne kirjat kustantajalta ja lähetän sulle. Voit ostaa ostaa Me Rosvolat, Ei kertonut katuvansa, Juurihoito, Kielen elämä, Tuntematon Kimi Räikkönen ja sitten tämä niin sanottu yösyöttösarja, eli Yösyöttö, Tarhapäivä, Hammaskeiju ja Numeroruuhka. Ja en muista sanoinko, ehkä en vielä, mutta Numeroruuhka-kirjasta on tosiaan tulossa toukokuussa verkkokurssi. Eli verkkokurssilla jutellaan vaikka joka päivä Telegram-ryhmässä tai kirjoitellaan Telegram-ryhmässä siitä, mitä ollaan luettu. Ja sitten tavataan pari kertaa Zoomissa ja lisäksi mä teen videoita ja tehtäviä
ja sanastoja, jotka liittyy tähän kirjaan, niin että mahdollisimman moni pystyy lukemaan sen kirjan 1 kuukauden eli toukokuun aikana. Mä laitan siitä varmasti lisää markkinointia nyt lähiaikoina, mutta sellainen on tulossa. Ja on ollut tosi mukava pitää näitä selkokirjakursseja. Mä oon kokeillut monenlaisia eri formaatteja vuosien aikana. On ollut iltakurssia, hiljainen aamukurssi ja joku muukin vielä oli. Mutta nyt mä oon todennut, että paras formaatti näille selkokirjakursseille on hybridikurssi, joka on enimmäkseen omaa opiskelua ja lukemista ja videoiden katsomista, mutta myös siinä Telegram-ryhmässä keskustelua ja sitten parissa Zoom-lähetyksessä keskustelua. Mutta sellainen on tulossa toukokuussa. Kiitos kun katsoit tämän videon ja mukavaa päivänjatkoa kaikille. Moikka!